Mä pääsin nyt tuolta töistä ja mä oon nyt hakemassa lumia päiväkodista. Eli tosiaan meillä on pari päivää käyty. Te, jotka olette seurannut mua pidempään, tiettäkin varmaan, että 2019 syksyllä about näihin aikoihin, oli silloin mun iskän 40 aikaa, nää on nyt mun äidin 40 aikaa. Se oli siis marraskuuta, ja tää on nyt lokakuuta, niin tota, meillä oli viikon käty. Niin tää on nyt samantyyppisesti. Mun vanhemmat on siis järvisydämessä. Mun äiti täyttää huomenna siihen 40 lauantaina. Sit on juhlat. He tulevat perjantaina, lähtivät tänään. Lauantaina juhlat meillä ja näin. Me ollaan siinä päivä kekkereissä lumin kanssa mukana. Mut sitten taas ilta kekkeret ollaan sit siinä mökissä. Ja me ollaan nyt taas mun vanhempien puolella. Vetää kätyä, niin mä kuvaan nyt niiden parin päivän kätyä. No niin, me ollaan kotio saavuttu. Lumi saa hetken alkaa katsoa omia ohjelmiaan. Ruokaan uunissa, makkarapata, illaksen herkkuu, katsotaan leffaa, katsotaan jotain mun vanhoja DVD tuolta ja katsotaan mikä leffa katsotaan, niin vietetään laatu aikaa. Ja ruokana on makkarapata. Katsotaan ristoräppää ja sydämessyy, lumilla oli fanipaloja ja se ei syönyt kaikkia, mutta nää sytetään kipsiä ja sit lumi menee nukkumaan. Lumin kummi kävi tossa, niin en pystynyt kuvailemaan aikaisemmin ja nyt sitten otetaan vielä lumin kanssa vähän aikaa ristoräppää ja lumi nukkuu, se on nyt nukkunut jonkun aikaa vähän vajaa tunnin ja tota mä otan kohta iltapallaa. Mä katselen Blonditulitaloa DVD:ltä. Niin sillä on vaan hengailen tässä, että mä en vielä lopeta tätä päivää tähän, että mä kuvailen tässä pitkin iltaa ja näin, että kyllä niinku sitten huomaatte sitten, että sen, joko sen niinku huomaatte sitten tässä, tai sitten kun mä aamulla herään, niin mä laitan, että niin kuin päivämäärät, että seuraava päivä, että kyllä te tuolla videot sit huomaatte sen, että on seuraava päivä ja näin, että mä en varmaan tee näitä päivitä mitään sen kuin palopetusvideo, paitsi sitten ihan viimeiselle päivälle. Kiitän, että kiitos, että olitte tässä ja näin, mutta vielä ei kuitenkaan ole sen aika. Kohta lumien kummitettiin hakemaan ja me viedään tuota lumia autolla päiväkotiin. Ja mä en tiedä, että mä sit kävelen takas vaan miten, koska mä muistin, että kun mä hain sieltä vähän susia, niitä valmis susia assesta. Mä muistin, että tulee vasta joskus suhentusti jälkeen. Niin katsotaan, että mitä tehdään, että tuunko kyydillä vai kävellä vai miten. Mutta kun mun ei tarvitse mennä tänään tuonne meidän firmaan tuonne aitalle töihin. Mut silti lumi viedään päiväkotiin ja hyvä. Hyvä, että viedään. Meidän kyllä nyt tulee niinku täällä oma aika ihan tarpeeseen. Koska mä nyt taas tässä aamulla huomannut, että ei ole rauhassa aamua. Ja tota, mä äiti ehotti itse asiassa, että mä voisin vaikka lähteä kaupungille tai jotain, kun mulla on ihan oma päivä. Näkee vaikka kavereita tai jotain. Mutta minä valitsinkin sen, että minä haen sushia ja lyhyen tässä niiden ylisellä sohvalla. Saatan ehkä käydä tuolla kotikuntosalilla, ehkä pesulla ynnä muuta. Sen sijaan mä lähdin kaupungille. Enemmän oli just sillä, että kun mulla on vähänkään vapaata lumista, että jee, sopaileen syömään kahville kaupungille jotain menoja meininkiä. Ja nyt mä oon niinku sillain, että mulla olisi niinku mahdollisuus siihen. Ja sitä on vielä ehdotettu mulle, mutta ei minä valitse nähtömästi niinku täällä vaan olon ja löhölyä nauttia omasta rauhasta, että onko mä sit tulossa vanhaksi tai jotain. Lumi on nyt viety päiväkotiin. Mä en saanut kyydin, mutta mä haluan odottaa, että sushia tulee tonne ässään. Ja mä penailen täällä ja ajattelin, että kävisin kahden kahvilla tai jotain. Mä join 3 kuppia kahvia. Mutta ja koska mulla on ADHD, niin kaikki tietää. Kaikki, jotka on kattonut mun videoa aiheeseen liittyen, niin
En tiedä mitä tulee sitten, kun mä juon kokonaan ja mä juon täällä ja mä juon jo 3 kuppia, mutta totta kai sen mukaan, että ei mene oman sietokyvyn ylitse juo kahvia. Että kyllä mä sit huomaan, kun se raja tulee vastaan, toivottavasti. Jes, viimein näitä, missä ota tonnikalaa tässä välissä. Tää yksi on ihan höppänä, siinä on tämmönen valerasaus nyt menossa taas tai tämmönen. Tai koira-ihmiset tietää, mikä tarkoittaa näillä nartuilla tämmönen valerasaus. Tai tämmönen, että koko ajan vinkuu ja tällaista ja ulkonakin, niin menee yhtä ahtaisiin paikkoon, minä niinku muka synnyttämään, niin voi toista. Vanha mummo höppinen saut. Voi toista. Tämä on ihan perseestä, kun tämä mun käsi, niin nyt kun mä en työtänyt ollenkaan rattaita, niin puutuu. Kun mä joskus pari vuotta sitten, niin mä kaaduin tuossa meidän portaissa. Kun mä tulin terkin jälkeen keilalta, että laturia, niin mä astuin väärään paikkaan, mä kaaduin. Ja tää oli tosi niinku kipeä sen jälkeen. Plus mä lähdin sitten sen jälkeen vielä mun kaverin synttäreille. Niin kun alkoholi totta kai, niin ei sitten tee kanssa kauhean hyvää, niin sitten veikataan, että tää on tullut varmaan siitä. Mä en muista, onko mulla ennen sitäkin ollut se, että tää puutuu helposti, mutta veikataan, että on tullut ehkä siitä, että kun se on aina just niinku tää paikka, mikä mulla silloin oli kipeä, niin puutuu täältä tosi helposti. Niin veikataan, että siihen on jäänyt joku niin kun pysyvä vaurio tai joku tommonen sitten, kun se oli pitkään niin kovasti kipeänä, että se puutuu sitten niin helpommin sen takia. Sushi time! Ja blondi tuli talolta. No niin, nyt mä lähden hakemaan lumia päiväkodista. Oi voi, mä en saanut sit kunnolla videota, mutta mulla oli niinku tosi lähellä tuossa tiellä äsken orava, se pysähtyi hetkeksi ja mä menin sitten tosi hitaasti ja kysyin sillä lailla kaukana, että se ei, niinku, että se ei pelästy. Niin se lähti yppäätti, mä just kun mä olin kuvaamassa, niin se oli tuolla puitten takana, että se näkyy, niin jotenkin sit se näkyi kaikkien risukkojen takaa, niin se oli sitä aika hankala, että se olisi tullut puhelin tai tää kamera itse kädessä ja siinä kohtaa, kun se tönöitti tuossa tiellä aika lähellä mua, ei ollut itse asiassa, olisiko ollut 1,5 metriä, vaan mä en näitä metri, näitä tämmösiä niin kuin tiedä, mutta oli se ainakin. No sillä on ainakin, että onkin 2 askeleen päässä. Syötiin pizzaa, Lumi söi semmoista kaupan pizzaa ja mä söin sitä grillipizzaa. Ja tätä olen katsonut nyt jonkun aikaa ja sitten mä juon relax-kahvia. Joo, mä olin tuolla töissä, niin tää kuvailuhomma niin on nyt enää vähän jäänyt ja meidän käty alkaa loppua kohta, kun se mun porukat tulee. Tää vähän meni vähän vähemmälle kuvaamiselle kuin se meidän viikon käty silloin pari vuotta sitten. Mutta näistä nyt kuitenkin jotain toivottavasti tuli. Niin tuli mitä tuli, niin tällainen mä nyt olen muistanut ja ehtinyt kuvata. Ja näin, että ei tästä enää järkeä kuvata, koska tää ideahan oli käty ja käty on jo kohta loppumassa, niin mä lopetan tämän videon tähän. Kiitos kun olitte tässä meidän kätyssä mukana ja toivottavasti tykkäsitte tästä joka tapauksessa. Tykätkää videosta ja tilatkaa kanava. Hei sulle vei!